No niin, nyt tehdään yksi esittelyvideo tästä uudesta autosta. Niin. Ja tälleen. Onko Vento, 96. Ja 96 ja tälleen. Helvetin hyvät kesärenkkat on huonot, mutta. Talvirenkkat ihan hyvät, ajettavat kyllä. Pinta on ainakin jonkin verran ja takan äänen vaimeni on tuossa sitten hitsistä joku päivä kaverin kanssa ja tälleen. Ihan siisti. Nyt on siisti ajettu hirmu vähän. 199 onkohan, en tiedä onko kaikki mittarissa. Tälleen. Ja sitten tullaan videota, kun mä vähän talvirenkkaan. Ja näin ikään. Mutta palataan videot Iiri ja haluan hän kiltisti. Eiku moikkaa.